vai ei? Siitä on nyt kyse. Onko ylevämpää kärsiä vain sisimmässä? Kovan onnen sinkoamat ammukset ja nuolet. Vai nousta taistelemaan vaikeuksiensa tulvaa vastaan? Voittaa ne. Kuolla. Nukahtaa. Siinä kaikki. Tehdä nukkumalla loppu sydämensä tuskassa. Ja tuhansista vastoinkäymisistä, jotka ovat lihan perintö. Ja nukkua. Ja kenties uneksi. Mutta vaikeus on siinä, että mitä unelmia Kalman uni tarjoaakin. Kun me pakenemme kuolevaisen elämämme hälinästä, niiden kuvittelu pidättelee meitä. Se on este, joka tekee liian kauan jatkuneesta elämästä kärsimyksen. Sillä kuka jaksaa sietää ajan iskuja ja pilkkaa? Sorron vääryyksiä. Alentuvaa kohtelua. Turhan rakkauden tuskaa. Oikeuden hitautta. Virkamiesten röyhkeyttä, halveksuntaa. Jota kaiken kärsivät ja rehdit köyhät saavat kokea. Kun pelkkä veitsen terä tekee niistä lopun. Kuka jaksaa kantaa tätä taakkaa? Raataa otsa hiessä. Sadatella elämänsä ankaruutta. Emme pelko siitä, mikä meitä kuoltuamme odottaa. Tuo tuntematon valtakunta, josta paluuta ei ole. Meitä hämäisi. Ja pakottaisi meitä kestämään nuo vaivat. Sen sijaan, että lentäisimme uusiin koettelemuksiin, joita emme tunne. Tällä tavoin oma tunto tekee meistä pelkureita. Tahdon luonnollisen värin peittää ihmisen sairaalainen kelme. Ja tärkeät ja merkittävät aikeet kääntyvät pois suunnastaan. Siihen sammuu toimintaan.